Punton korjausprojekti on aloitettu. Nyt saa justi hitsattua kiinni, että korjatun tän törmäyspalkin tänne. Se oli vähän vääntynyt tuosta keskeltä, niin mä sen irrotin ton ja suoristin ja hitsasin kasaan ja nyt laitoin paikalle. Tätä pitää vähän tästä suoristaa vielä. Se on pikkasen kierrossa. Mutta ei nyt mikään kova homma. Toinen etuvalo hajalla. Täältä jo yksi kiinnike hajalla tästä toisesta. Sitten syylerin mä tonne laitoin uuden jo. Siinä oli yksi halkeama, niin piti vaihtaa. Mutta joo, tämmöstä pientä. Ja puskurissa tietenkin oli jälkeen. Sitten lisävalojen kiinnitysrauta vääntyi ja lisävaut on täysin ehjiä kaikki, et siinä ei mitään. Ja konepeli tietenkin. Tätä lisäksi meni aika pahasti lyttyyn, mutta mä sen jo aika hyvin sai oikastua. Täällä näkyy vähän moukaroimisjälkiä, että ei tää nyt ihan suora oo, mutta semmonen, että se passaa siihen paikalleen. Että siltä se näyttää nyt. Se oli melko paljon tästä keskeltä tosiaan sisästua konepelti. Tosiaan siinä kävi sillä lailla, että oli ihan suora tie, ei mitään, ja siinä oli tullut melkoisesti lunta. Lunta tosiaan tullut, ja sitten vaan mun eturengas hilppasi tuohon keskellä tietä olevaan semmoiseen lumikinokseen. Ja sitten vaan lähti auto heittelehtimään. Eikä se niinku kerran oikein tempas kunnolla ja sitten auto olikin jo poikittain tiellä, että ei tosiaan mahtanut mitään enää tälle. Ja tämähän meni sitten tuonne pysäki tolpan kautta sitten, niin kuin joku varmaan huomasi sitä videosta, niin tosiaan sen kautta sitten meni sitten ojaan puolelle. Että siinä ei lauennut airbag tai mitään, että ei niinku, se oli aika pieni tömäys kumminkin, mutta ihan hyvin tähän tuli kumminkin damagea tähän autoon. Mutta joo, semmoista. Ja tosiaan ei ollut vaikutusta remmiahtimella eikä lisävalolla tähän, niin kuin joku oli siitä kirjoittanut. Eikä kyllä oikein ajotaidollakaan, että se vaan lähti tosiaan heittämään. Eiten tuohon varmaan vaikutti nuo mun 2006 vuoden renkaat, että ne olisi varmaan syytä pikkuhiljaa vaihtaa, vaikka nois pintaa ihan hyvin onkin. Niin niistä tää homma varmaan loppujen lopuksi johtuu, että tämmöstä. Mutta nyt on ainakin selvyys siihen sitten, että mistä tämä nyt sitten johtuu. Mutta joo, kyllähän me tästä kasataan taas pikkuhiljaa. Ja ei tässä nyt kauaa mene, niin tämä on taas aivan ajokunnossa. Lisää videota on taas odotettavissa tästäkin autosta sitten. Mutta joo, ei mene tällä kertaa muuta. Jatketaan seuraavassa videossa. Moikka!